Auto on liikkeellä ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Sisäradalta puolustaa kellopaikkaa yksi Boadicea ja se onnistuu siinä, vaikka kaksi MC Spurl yrittääkin alussa ohitse, mutta nyt Jari Kinnunen tyytyy paikkaan johtavan takana. Kolmantena sisärataa pitkin tulee 3 Speedy Glide ja toisella laukkaa 4 Embracer. Näin toiselle ilman selkää jää hetkeksi 6 Ranch Photo, mutta apu tulee nopeasti eteen, kun 5 Dragon Lady etenee toisen radan vetojuhdaksi. 1 Boadicea kuitenkin merkkauttaa ensimmäistä 500 metriä niminsä aikaan 13.0. Hylätään 4 Embracer, Hannu Torvinen pitkä laukka hylätty numero 4. 1 Boadicea siis kärjessä, johtavan rinnalla 5 Dragon Lady ja johtavan takana 2 MG Spurl. Toisessa ulkona 6 Ranch Photo, kolmannessa sisällä 3 Speedy Glide ja kolmannessa ulkona 9 Playful Torch. Neljännessä sisällä 11 Ellen Ice ja neljännessä ulkona 7 Golden Icon ja pääjoukon hännillä 8 Ankle Socks. Ensimmäinen kierros mennään suosikki 1 Boadicean lukuun ja se mennään maltillisesti 16.5. 2 MC Spurl matkaa johtavan takana ja johtavan rinnalla 5 Dragon Lady. Kolmannessa sisällä 3 Speedy Glide ja toisessa ulkona 6 Ranch Photo. Kolmannessa ulkona 9 Playful Torch ja sen takana neljännessä ulkona 7 Golden Icon. Ja neljännestä sisältä alkaa olla vaikeuksissa 11 Ellen Eisen. Ja nyt alkaa toisella olla vaikeuksissa puolestaan 5 Dragon Lady ja sitä lähtee kiertämään 6 Ranch Photo, kun keula paikalla 1 Boadicea merkkauttaa 3 puolikkaan nimissä 14.5 ja nyt on vauhti kovaa. Takaa tulevien tehtävä on erittäin haastava, kun päätöspuolikas on käynnissä. 1 Boadicea johtaa, 2 MC Spurl pyrkii seuraamaan. Toista rataa etenee 6 Ranch Pronto ja kolmannessa sisällä 3 Speedy Glide. Takajoukosta yrittää ulkoratoja myös 7 Golden Icon, mutta kiihtyvässä vauhdissa tehtävä on todella haastava. Golden Icon kuitenkin etenee vielä hyvin. 1 Boadicea kuitenkin pakenee. Se pakenee alta pois. 2 MC Spurl pyrkii puolustamaan toista sijansa, mutta ei mahda mitään, kun ulkoa 7 Golden Icon kirii. Hienosti kakkoseksi. Vakuuttava voitto kuitenkin 1 Boadicea ja se on Olli Koivusen illan 4. Kymmenennessä lähdössä viimeinen puolikas aikaan 13.5, Sista Femrometer 13.5. Ja Vermo kiittää yleisöä sekä kilpailijoita ja toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi seuraaviin raveihin ensi keskiviikkona 25. huhtikuuta. Toto 65 ravit käyntiin kello 18. Kerro kuinka onnistuimme tänään ja käy antamassa meille palautetta osoitteessa ravit.kysely.net. Ja ensi viikon keskiviikkona siis suurkilpailukarsinto ja silloin karsitaan 5-vuotiaista tammoista Orvidoola Ovalin Tammoderby-finalisteja. Voittajaksi vahvistetaan 1 Boadicea ja Olli Koivunen, kilometriaika 15.0.
Ja etusuoralle sitten saapui esittäytymään 10. lähdön voittaja 1 Bodicea kylissään 4. voittonsa tänään napannut Olli Koivunen. Harri Koivunen valmentaa Bonita Staples-alosta, omistaa ja jaussitalli on kasvattanut. Tällä voitolla Koivusen Olli siirtyy yksinään Vermon ajaliigan kärkeen, nyt 20 voitolla oikein lämpimät onnittelut. Tuloerityys kuuluu 1 Bodicea, 7 Golden Icon, 6 Rance Pronto. Et shoe sex on yksi Földeni Mall.